varon nykäisin verkut zoonista noin. Nykäisin. Siis koputteli männät kokoot ylös. Hän on kyllä sit niinku toi nelosen koko yläpuolisko, kolmonen, tää kakkosen yläpuolisko, täällähän on laakeriliuskaa jäljellä, ja ykkönen. Jos kurkitaan näitä alapuoliskoi, pipi, ja toi oli toi aikaisemmin nähty kakkonen, sitten on kolmonen, täällä on hiukan niinku semmoista, tummaa tuossa noin, että jossain moottorissa, missä on ollut pakkasnesteet mennyt vähän öljyjoukkoon, niin on ollut hiukan vastaavan näköistä, mutta tässä se nyt ei pitäisi olla mahdollista. Ja nelosen koko alapuolisko. Tuohon kolmosen koko yläpäässäkin tuommoista jälkeen. Täällä kakkosen KK. Täällähän on laakeriluiska niin aika sulaneen oloinen. Sitten kun katsotaan täältä hiukan kauempaa, jos se nyt tässä valossa näkyy. Ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, kun verrataan tätä väriä. Tämähän on aika hyvin mustunut. Sanottiin kyllä, että se oli toi noin, olisi niin kuin ollut sammunut vähän niin kuin ajostakin jossain kohtaa. Ja sit kun tätä kattelin tässä näin, niin. Tää näkyy tämmönen raita tässä. Noin. Tää ottalampun ledivalo nyt ei oo kyllä ihan parhaimpia tämmöseen. Ja se tämä jälki tota noin niin jatkuu ton toiselle puolellekin. Kyllä se tosta yhtään sen paremmin. Mutta onko se sitten vaan toi viettymän palannut. Tämähän on kuumentunut ihan selkeästi, kun täällä on tuommoista viettymäöljyä täällä näin niin oikein niin kärtsännyttä. Mutta tämä laakeri, yläpuolen laakeriliuska, täällähän on kutakuinkin. Onpas se. Se ei oo sentään tonne. Tarvitsee ottaa vähän tukevampi meisseli, se on tuohon niinku oikein. Oikein. Oikein jumahtanut kiinni siihen. Kyllä se aika ohkainen tuoltakin on. Tuonne puolelle ei taida päästä käsiksi. Välttämättä. Yhdellä kädellä touhuten saa kyllä tota laakeri irti. Laakeria irti, että se on kyllä sitten niin
Niin hitsa on tullut tonne kiinni. Mutta tosiaan toi pore, mikä, tai tommonen se krantujälki, mikä tulee myöskin tällä puolella, niin kyllä tää toi noin tarvitsee tää KK kanssa sekata tunkelmanesteelle, ettei siinä vaan olisi porettako täältä. Muistahan nää KK-laakeriliuskat lähtee ihan tälleen irti. Ykkönen, kakkonen, kolmonen. Kyllä näitä on kipiä saanut, ei ne näin helposti normaalisti lähde. Niin. Kuumana se on käynyt. Et ilmeisesti se on niin sanotus hitsannut kiinni, leikannut kiinni tämän laakerissa, kun sanottiin, että se on. Olisi niin kuin sammunut vähän niin kuin ajoista tai pienellä käytöllä. Lähteehän toi tosta. Sitten kun laakerin paska vielä sais tosta kangista irti. On sitten kyllä lujaakin. Täältä KK-reunoillakin kyllä tuntuu vähän kipien jälkeen krantuu, mut. Toi tonne ja koitetaan tää pomurainen mennä tässä ylös alasin reissä. Saatana lujaa. Tuollakin näkyy, jos näkyy. Niin. Laakerimetalli jää tonne. Tonne. Kiertohanke kaulaan kiinni. Tämä moottorin voitelusysteemihän on silleen, että tuo öljypumppu kun on täällä ihan etupäässä, sieltä tulee putki tähän keskelle lohkoon, mistä nousee öljykanava tänne ylös keskeltä lohkoon, mikä tulee ihan tänne sitten kannevoiteluun asti. Niin, jos moottori on vähillä öljyillä. Öljypumppu imee ilmakupliin vähän tai ilmaa, niin ensimmäisenä se ilma suorittimen kautta sitten tulee just tähän, kun kanava nousee tässä keskeltä, menee ensin kakkosen, kolmosen KK-voiteluihin ja sitten ykkösen, nelosen. Niin jos sieltä tulee ilmaa, niin se ilmakuplahan puhaltaa ensimmäiseksi juurikin näistä kakkosesta, kolmosesta sen öljykalvon pois täältä laakereelta. Että säkin vaikka ykkönen, tää on nelonen ja ykkönen, on päätymäisimmä, eli kaukaisimman voitelusyötöstä, niin näissä ykkösessä, nelosessa ja ykkösessä, näissä öljykalvo pysyy, mutta kakkosessa, kolmosessa ilmakuplat puhaltaa sen öljykalvon pois laakerien välistä. Sitten on tulos tämän näköistä. Tuo on aika saatanan lujaa kiinni tuolla. Ehkä KK on vielä käyttökelpoinen, ettei tarvitse sitä vaihtaa. Kampiakseli nyt ei vielä tiedä, kun se on vielä tosa noin. Ja nyt tarvitse muuta kuin kettinkin kiinni ja moottori nosturi sen kiinni ja 6 pultti auki, niin saa ton lohko irti. Mä jättänen sen kyllä huomiselle. Niin tosiaan tämä KK-väri
pakko se on. Tää on kyllä käynyt todella kuumana. Et kyllä se niinku aika hyvin on. Aika hyvin on, kun toi on ykkönen, sitten on tää kakkonen. Se on tänne saakka niinku musta. Kolmonen on ihan normimetallin värinen, samoin nelonen. Kyllä tää on kuumana käynyt, tää kakkosen KK. Ihan sama juttu, kun siinä oli siinä joitain vuosia aikaa siinä A352, mikä se oli se 24-pitan leulanti, niin siellä oli kans kanki oikein mustunut, osittain sinistynytkin, mutta sekin vehje toimii edelleen. Mutta mä nostoin huomenna rykäisen toi lohkon irti ja otan kampuran tuohon lattialle, niin katsotaan mitä sieltä löytyy. Niin ja täältä näin. On jonkun verran puhalellut läpi. Aika piettyneet näet, oli näet männärenkaat tänne. Kyllä ne kaikki liikkuu, mut nokee on ihan. Miten se nyt sanois nätisti? V-alkunen sana. No, katsotaas kuinka tästä jatkuu homma. Mut tämmönen tällä kertaa. Pallaillahan asiahan. Moro.